5 vai 11 tää? Tän kirjan nimi on Kasper, Jesper ja Joonatan. Tässä kirjassa on 3 elostrosvoa ja niillä on lemmikkileijona ja asuu Kardemumman kaupungissa. Tässä on myös muita henkilöitä, kuten poliisi ja leipuri. Tämä on tosi jännittävä. Tämä on myös tosi mukaansa tempaseva kirja. Me suositellaan tätä kaikille, jotka tykkää lukea.